kukaan ei pystyisi. Saatana. Sotkuu kopissa. Yksin vittu. Pimeässä. Hitumaan 24/7. Oveen hakataan, sitä potkitaan, siellä lyödään kellon ympäri. Sotkua ei yksin siivota. Kun on elukoita, riisiharjoja lattialla. Siis ei kukaan vittu pystyisi makaamaan sängyssä. Pää on lappu ja en pysy mistään kärryillä. Mä hävitin mun korvaushoitolääkkeenkin tähän sotkuun. Niin pahat kivut fyysisesti tässä sängyssä makailusta. Pää on niin loppu. Niin ihanaa unta, että oli uusi kämppä. Oli resepti. Mitään vitun järkeä. 20 vuotta vittu syötettiin pöntsoja ja prekapaliinia ja siinä samalla laitettiin huumeasuntolaki RTC, josta tätä paikoista hirvein vähän. Ei hoitoa, ei alasajoa, ei reseptiä, ei psykiatrista, ei sosiaalista, ei yhtään mitään. Kukaan ei pystyisi tähän. En halua tappaa itseäni, mutta en enää muuta vittu pysty. Ei yhtä yötä saa nukuttua. Muut elävät, mutta minä en. Kaikkia kuollutta kopissa. Teepä tämä vittu selvinpäin. Ei auta päihteitä. Mä en pysty vastentahtoisesti itseäni myrkyttämään. Ja apteekkilääkkeet, mitä multa vietiin. Resepti. 400–500 € kuussa kadulta maksaa. Kukaan ei auta, ei välitä. Kaikkeni yrittänyt. Auttoi 5-HTP, pikkaisen luontaistuote, melatoniini ja serotoniinin prekursori, mutta sitäkään ei suostu tuomaan kukaan. Pääse mitenkään minnekään. Olisin ollut tänäkin käydä Jumalan palveluksessa ja joka päivä haluaisin liikkua, tehdä asioita, nähdä ihmisiä. Tekisin vaikka vapaaehtoistyötä, mutta ei. Pidetään tää huumevankina. Palvelumaksua palveluista, joita en saa. Vuokraa tästä helvetistä ja paskoista pakkoruuista, josta suuri osa jää syömättä. Joka päivä 100 € Kela-taksia veronmaksajien rahalla, että käydä klinikalla Helsingissä hakea Suboxone ja tulla tänne takaisin, paitsi tietysti ennäs lomapäivät. Maksimissaan 2 päivää viikossa. Tästä ei tule mitään ja mulla ei ole enää adjektiiveja, ei muitakaan sanoja. Pää ei pysy kasassa, ei kestä. Jos joku ostaisi kuolinpesän, niin möisi kaikki pois. En mä kykene vittu tekee edes tori-ilmoitusta.
Ai tajua, mitä ihmiselle käy, kun se joutuu 100% yksin, niin se pää hajotetaan tällaisessa paikassa. Ei vittu voida tarjota mulle toista asuntoa. Ei reseptiä, ei alasajoa lääkkeistä, ei psykiatrista apua, ei psykososiaalista tukea, ei sosiaalista tukea, ei mitään. Odotetaan vaan, että kuolen tänne. Jos pää ei olisi näin loppu ja keho myös. Lumihankeahan mä päätyisin. Mä en maksa vuokraa. Mä en suostu maksamaan tästä. Viimeksi terveyskeskuksessakin joka kerta näkee seinäläisiä parisuuden väkivallasten turvakodista. Siellä ne asiat, niin kuin luetellaan, että koetko näin, niin kaikki täyttyy. Sitä helvettiä ja sitten kun henkilökunta pahentaa vaan kiusaamalla ja kiduttamalla. Eivät ymmärrä vittu mitä on trauma ja triggeri. Tulee niin paha olla käydä siellä. Noita vittumaisia, ahdistavia, pelottavia hörhöjä kauheampaa kuin ne ihmiset, joiden kuuluisi auttaa. Ne joka päivä tekevät pilkkaa mut mielisairauksista ja tahallaan kiduttavat minua. Ja tulee niin paskaa olo. Mieluummin ruuat. Tuoko tässä tekee, kun ei anneta edes yrittää psykiatriselle osastolle ja sekin olisi vaan hetken apua. Pakko olisi päästä lepäämään, mutta en mä kyllä tänne kestäisi palata. Vittu kun joku ostaisi vaikka alihinnalla nämä tavarat, pääsisi vaikka viikoksi hostelliin. No eläisin enemmän kuin 100 vuotta tässä kopissa yksin. Mitä en oikeasti ole enää sanoin. Viimeisen kerran, jos joku inhimillinen ihminen katsoo tämän ja ymmärtää, että mikä tahansa sosiaalinen olento menee tähän kuntoon. Ei koirakaan pärjää, vaikka kuinka luksus koiran koppi olisi, jos se sinne suljetaan ja ei päästetä liikkumaan, ei sosialisoimaan. On vaan ruoka- ja juoma-automaattisaatio, jos sitä haukutaan ja jos sitä unia pitää se vitu saastekaos helvetissä olla. Se on jotain kaiken lakkaa syömästä, kuolee pois. Tämä on oikeasti 100% kidutusta ja kuoleman tuomio. Olisi jo kesäkuussa ollut tarkoitus ottaa yhteys eduskunnan oikeusasiamieheen, Valviraan, aluehallintavirastoon, ihmisoikeusjärjestöihin ja mediaan, mutta mä oon niin rikki ja loppu, että mä kyennyt saati nyt. Tarvis ihmistä siihen ja en mä tiedä vittu viinapulloa eikä kun ei kestä käsitellä näitä asioita. Asiat on liian vituiksi. Ihmisen kerran pyydän, jos on ketään hyvä sydämistä, joka voisi auttaa minua. Turhaan sydät meille kusipääveljellekin. Laitan viestiä, että eikö voisi käyttää apteekissa ja kävelemässä tai tuoda 5 HTP. Ja jotenkin mulla ei ole parasetamolla eikä purane kivut. Sitten mulla ei ole
laksoberonia, eikä laktuloosaa, eikä mikrolaksia, kun vatsakaan ei toimi. Tuntuu niin kuin raskaana oleva valas. Pitkä aikaa keuhkoissa ja kurkussakin ollut ongelmaa ja mä kaaduin pahasti 3 viikkoa sitten. Siitä lähti hirveät kivut tässä ja selässä ja sattuu hengittäminen. Ei oteta edes somaattisia vaivoja huomioon. Ja paljon huvittaa lähteä, kun sanotaan, että sillä ehdolla, että et puhu psykiatrisesta pahoinvoinnista. Ollaan niin kuin, kun tietää, että minkälaista terveydenhuolto on, kun hevon paskamerkintöjä täysiä valheita kannassa sun. Antaisin ihan mitä vaan silmät päästäni toisen käteeni, jalat mitä vaan, jos joku auttaisi, että pääsisin pois tästä helvetistä. Ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan. Olen itkenyt ja rukoillut niin paljon joka päivä niin pitkään. Viime vuoden alusta asti aktiivisesti taisteluavusta, jota ei ole olemassakaan. Siinä on noihin tahoihin, jotka aiemmin mainitsin, ollut yhteydessä. Laita kommenttia tai laita sähköpostia. Apua saamatta @gmail.com. Ja teen ja annan ihan mitä vaan, jos sinä autat minua. Minä olen niin loppu ja tarvitsen tukihenkilö. Ja päästä täältä pois tilapäisesti kuin pysyvästi olisi. Ehkä helpompaa, jos joku kuuntelisi tämän tarinan ja lähtisi mun mukaan. Ja todistaisi, mitä terveyskeskuksessa ja korvaushoidossa sun muussa tapahtuu ja ei tapahdu. Passiteltu ympäriinsä. Kaikki tahot haluaa vaan pestä vastuunsa pois. Maton alle lakaistava sahasta ongelma kasa, jota kukaan mikään taho ei halua auttaa. Ja kukaan ei auta, että yrittäisi viimeisen kerran saada jotain tahoa auttamaan jotain koppia. Tämä on vihon viimeinen avunpyyntöni. Niin loppu, että voi olla, että minulla ei ole huomenna. Minä en halua kuolla tähän pahuuden ytimeen, saastan kehtoon. Autta minua, auttakaa minua. Minä annan ja teen mitä vaan.